Morjesta, me ollaan Flowboys Fam. Ja DJ Teosto. Juurikin näin. Tosiaan lähtiin Helsingistä kävelemään Ouluun kohti, tullaan rokkaamaan Oulun Tivoliin 12.8. I Love Hip Hop bileisiin. Tulkaa tekin paikalle. Kyllä. Ja huikeet bilet tulossa. Näin on. Noin mafiaveljekset lähti kävelemään meitä vastaan. Et niitä täällä ollaan 12. elokuuta Oulun Tivolis. Tulkaa sinne. Ai että on herkkiä. Ho. On sua tullut täs kaivattuu, sä oot parasta mulle, I love you.